Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan Elisa Mastersissa finaalipäivä. Aloitetaan Ense Academy vastaan Havuja. Let's fucking go! Oliks ikävä? Oli ikävä. Täällä ne täyttyy sit katsomot ja... Tossa on selostajat ja... Tossa se ottaa tänään sitten miehestä mittaa niin sanotusti, Fanatikki ja Bigi. Ja voittaja lähtee maalis-huhtikuun vaihteessa muistaakseni Katowicessa pelattaviin majoreihin, eli de juttu. Katsotaan, jos käydään vielä vähän kiertelee ja kattelee. Ihan älytä. Täällä on tätä vermettä. Ja tuossa on se jätkillä joku ongelma. Pidä sä niin mä käyn vähän jeesaa. Okei, okay, okei. Okay. Salminen kytkely nää. On air. Onks tää de lähettämä? Tää on se. Mä voisin vähän painella nappeja tuossa. Tapahtuman itse kasaaminen on alkanut tiistaina. Katsotaan, jos löydetään tuosta Elisa Mastersin jotain järkkäreitä tai järjestäjiä, niin kysellään vähän. Tässä on niinku Bigi ollut eilen päkkärillä, eli täällä on harkkakoneita, 6 ja Red Bullia. Kellä, kellä klaanilla on ollut kovin raideri? Kuka halunnut Islannin ponni ja kuka kameli? No ei varsin. No siis ainoat mitä on kuullut, että on niinku Pepsi tai Pepsin tilaa Coca-Cola Siroa tai ja sit Snickers. Ei oikein muuta, että sit on niinku aikalaan kaikki on niinku ollut meillä valmiiksi. Okei. Okay. Okay. Ei oo kameli kellä. Ei. Tai kuorittui viidirypäleitä. Ei todella. Joo, pikkukeilun raiderlistassa kuorittui viidirypäleitä. Ei. No ei, on. Ei oo. Tournament Adminer, eli tässä on niinku tuomarit. Vapaaehtoiset, volunteers. On kova rockia. Tästä sitten pelaajat menee tonne isolle lavalle. Tästä he lähtee. Tästä ne tulee ja tonne ne menee. Ja täällä Havua ei treenaa. Tietysti taas se CS on sellainen laji, että taidottomat treenaa. Sä vedät ihan kylmiltään vaan siihen. Ja... Onko se sellainen laji? Siellä on Ense Academy. Myös tuttuja. Moro! Tsemppipeli! Musta tuntuu juttu, että sanot kaikista lajeista silleen, että laittomat treenaa. Niin se on golfissa. Mä ihmettin, mitä helvettiä sä Pikkalassa teet lumisateessa. Tätä mä en ymmärrä, että e-sportissa saa juoda kaljaa katsomossa, tajutaan rajat toi katsomo K18 ja mikä homma rokkais, mut hei! Sitten kun tullaan pelaa tänne vaikka jääkiekkoon, niin ei tietenkään. En ymmärrä. Meillä on aika päällikkö toi aitio. Mä näytän teille, se on ihan priima. Priima mestoilla ensiaition vieressä. Eikö se niin lippis päässä tottakai? Tällainen Oktoberfestimäinen ruoka, makkaraa ja hapankaalia ja Caesar-salaattia ja aitoa kylmää perunaa. Ipikulta. Terkkuja Ipikullalle. Heilut. Ai näyttää vähän muskelia. Se oli Ipikulta. Nyt on kaiken maailman juoppoja täällä satana pyörii. Pikkulintu lauloi, että täällä pääsee haastaa ottaa miehestä mittaa, niin 1v1, niin mä haastan Salmisen nyt kynärissä, niin käydään katsoa, jos me löydetään joku tietokone, mitä toi. Ootko pelannut ennen CS? Ei ikinä. Ai vittu, tästä tulee hauska.
Atte, sä olit eilen ensin kelkassa, niin mertsiä tuolla. Mä en ollut eilen ensin kelkassa. Kenen kelkassa oli? Mikä sen nimi oli? No niin. Ala alko. Astralias. No oli mikä oli. Astra. Niin, Opel. Jatkuu. Astra. Astralis. No niin, come on. Hyvä Atte. Opel Astra. Opel Astra. Lisää info. Te otetaan alkulämmön nopeustestillä. Ajo. Sä aloitat. No niin, me saatiin tällainen alkulämpöpeli tähän meidän kynäri. Haasteeseen. Tällainen pitää hankkia toimistolle. Hei. Mitä? Vittu, toi on paha. Nyt lähti lapalle. Nyt lähti. Niin meni. Nyt lähti. Yksi tiippu oli. Nyt lähti. Sun vuoro. 47. Mikä tavoite? 10. Et säkin oot värisokea, niin hyviä sä vedät kumminkin. Kaatuu. Ihan just. Ai, meni yli. 10 enemmän. Tämä on! Otetaan mun lempimappi eli AIM-mappi ja 1-1. Otetaan Google Maps. Jotkut katsojat hän ei tiennyt, mutta meikällähän on tommonen noin 10 vuoden tausta CS. Se ihan klamba se 5-5 Suomi-ladun etusivulta. Vittu toi saa päähän. Pärjääks se? Pärjää. Kato. Kato nyt tuolla valmiin, kato. Ihan mä tiesin sitä, kato. Hyvä Atte! Vittu se on kova! Vittu se on kyllä kova! Mitä kävi? Ironinen tulos 15-6. Mä yritin moralla pari kertaa salmista, mutta kato se jano lisää. No niin, kiitos. Hyvä vastus. Hei, eka kerta. Kato, Maikki jo kyttää siinä, sit pitäis päästä haastaa. Nälkäinen. Nuori ja nälkäinen. Ei kyllä ihan nuori. Eikö tulee päähän? Nyt tulee ilkeätä. Se on hyvä. Mene nyt himaan siitä. Onks totta, että teillä Iiran kaa tuhannen bettu tossa Big Impellissä? Se puhuu paskaa. Niin mä tiiän, että se puhuu Iiro puhuu paskaa. Mä oon puukottanut Lärvisen kaa. Hei, me ollaan saatu järjestävältä taho... Me ollaan saatu järjestävästä... Mikä se sana on? Järjestävältä taholta vieras nyt teille. Taneli, sä oot ollut järkkäämässä Elisa Esport Mastersia ja Espoossa. Kerro vähän, millainen on ollut järkkää tämmönen tapahtuma. Siis mä hyppäsin tohon eSportsin remmiin tossa sitten elokuun alusta ja sehän julkaistiin silloin kesällä tää tapahtuma ja kyllähän tossa niinku heti elokuusta saa painaa täysillä kaasua, et on ollut niinku paljon semmosia. Oliko se niinku Merkurin 6 konetta ja kyllä, hanat kyllä. Et niinku todella paljon juttuja, kaikkia kumppanijuttuja ja sit mullahan on vastuulla täällä VIPit sekä kuluttajapuolen että bisneksen puolen sekä sitten aitiot itellä ja aikaisemmin en ole tehnyt tämmöstä niin kuin hospitality puolta. Kaiken näköistä on kyllä tullut elämässä tehty, mutta ei tätä vielä, mutta nyt sekin on CV:ssä. Ja... Niin, tuohon välikysymys, niin millainen e-sports-tausta sulla on? Mä tiedän, sä oot pelannut, mutta oot sä sit ollut järkkäämässä muita tapahtumia? En ollut järkkäämässä muita tapahtumia. Tämähän tuli sellainen, että silloin kun mä lopetin havussa valmentajana, niin Opelta tuli viestiä, että miten olisi tommonen pikku rutistus tuohon loppuvuoteen. Mä sitä lähdetään testaamaan. Onhan tää ollut siis makeeta, että on niinku nostanut karvat pystyyn, kun on nähnyt niinku on mitä meidän tiimi on sanonut aikaa, että pakko olla ylpeä kaikista. Ja nythän meillä on grande finaali tulos vielä illalla. Että... Hei, milloin näitä on ruvettu niinku pykkaa? Milloin screeniin ja noit koneet on ruvettu roudaa tonne? Ja... Nyt kun eletään tätä sunnuntaipäivää, niin maanantaina tämä alkoi tää raksaaminen täällä. Ja sit me oltiin suurimman osan
meidän niin myyntitiimistä, paitsi Juha Matti oltiin siis tuolla Kalliossa meidän toimistolla, missä oli tää lohkovaihe. Studiopelit pelattiin siellä meidän konferenssitilassa, siellä oli joukkueelämät, präkkihuoneet neukkareissa ja näin päin pois. Siellä oli paljon tekemistä, että onko sattu koneita, onko sattu tuoleja, onko sattu näyttejä ja pisti niin sanotusti paikkoja kuntoon. Hei, mä tiedän, äijällä on havurotsi niskassa. Nyt on totta kai mieltä lämmittää tuossa havuvoitti Elisa Openin. Niin kyllä. Tuli vähän pyttyä kotiin, niin kerro hei, äijäkin on ollut pro-pelaaja aikaisemmin, niin hei, majoreilla. Ensimmäisenä suomalaisena. Ensimmäisenä suomalaisena, ottaa tuossa vähän pölyä pois harteilta. Onko näillä maailmanluokan tähtipelaajilla ja joukkueilla, niin onko niin semmoista rider-listoa? Mä kysyin vähän tuossa Packeri-hostilta, niin se ei oikein tiennyt, mutta majoreilla, niin pystyykö sinne tilaa niin islantilaisponiin, tiedätkö, Packeriin tai tuonne harkkahuone? Ei ole, ne ei ole, niin kuin, varmaan kukaan ei edes tiedä, että semmoista olisi. Että se on, niin kuin, ne ei osaa vaatia. Ei, ne ei osaa vaatia. Onhan ne siis niin kuin sellaisia maailmanluokan tähtiä, että totta kai ne osaa vaatia tiettyjä juttuja, mutta ei mitään yksarvisia vielä toimittelee, eikä tarvinnut. Eli tästä voidaan vähän niin kuin Komarovin Leksaa lainaa, että nämä Finhokin jätkät, ne ei vielä tiedä näitä vaatimuksia. Ne ei osaa tilaa kaljaa. Ei tiedä paremmasta vielä. Eli sinne voisi tehdä tämmöisen rider-listan. Totta kai, joo. Ja se varmaan onnistuisi. Johonkin pisteeseen asti kyllä. Että kyllähän siis mitä me painotin silloin, kun mä aloitin tuossa hommat, niin että se on vaan lähettävä niistä joukkueista, että niistä jos et pidä huolta, niin ei tule talentteja, ei tule katsojia. Et se on niinku se kaiken keskiö siinä ja sitten sen jälkeen lähdetään niinku piirtämään isompaa ympyrää siihen ympärille. Okei. Mitä veikkaat, että onko ne mennyt niin hyvin, että ensi vuonna uudestaan? Ehdottomasti. Luuletko, että uskon, tulee? Uskon, kyllä. Olisi mahtavaa. Et paljon keskusteluja on käynnissä ja on niinku ollut semmoinen hyvä keissi kyllä niinku myynnillisesti tulevaisuutta ajatellen kyllä. Joo, ja siis niinku itse espoolaisena, niin tämähän on just sitä, mitä Espoo tarvii. Kyllä. Tämmöisiä huipputapahtumia. Ja varmaan vielä niinku parempia joukkueita ja saadaan niitä enemmän noita maailmanluokan. Kyllä, tämä on kyllä vähän tämmöinen slotti tälle tapahtumalle. Et ei se optimaalisi just majoreiden jälkeen, mutta käytännössä ainut, että mietitään. Sitten on kaikki muut tapahtumat, mitä on niinku täällä hallilla. Sitten miettii sitä kansainvälistä turnauskalenteria, mikä on siis täyteen buukattu käytännössä aina vuosi etukäteen, niin se on vaikea lähteä siihen tuppaan niin omaa tapahtumaan. Mennään tänään illalla finaaliin, niin finaalin voittaja lähtee, ei lähde majoreihin, vaan lähtee Katowiceen tuonne. Onko se ESL? Joo, Intel Extreme Masters. Joo. Kyllä. Milloin se on se Katowiceen tuu, osaatko sanoa? Oliko se helmikuussa? Okei. Eli sit nähdään siellä tän illan voittaja. Kyllä. Hei, mä päästän sut takas duuniin. Kiitos äijälle. Tää avasi vähän meille tätä hommaa. Ja ensi vuonna Espoossa Elisa Mastersit. Ehdottomasti. Mennään takas Pasilaan. Nyt rupes olemaan niin kuumat tunnelmat tuolla aitiossa, niin tässä on nyt pakko hakkaa joku, niin päätetään hönöhakkaa tuossa CSS. You going down. Ei mitään jakoa. Mä avun niin päähän. Käydään katto. Salminen viettii ja nyt menee hönö down. Ammut sä sitä boksin läpi? Mitä tapahtuu? Mä tapoin. Yes! En mä ois nähny sua. Mitä? Ai joo, Jonttu! No, monen me pelataan. Nyt ei oo ihan reilu jaotu. Pidetään peli siistä, se on 6-2 kummisti, että ja kun tässä olisi oltu jossain HPK-pelissä nyt, että tehdään maali, niin juhlitaan voittoa. Keep your head up! Mulle paineita tässä. Vittu sä myydän jäi! Saatana! Ai niin, saatana! Oliko? Ei, se oli lämpäri. Hyvä oli. Ja sillä on mitään väliä. Petteri! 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 Mä oon mun ohi. Tähän tullaan hyvin pelaajia. Hyvä hönö. Kato, kato. Et sä olekaan jottu niin hyvä? En oo. Petteri voit.
ura ensimmäinen. Oliko ura ensimmäinen? Tää on kiva laite. Se olisi sitten finaali menossa Fnatic vastaan Bigia. Niin kuin huomaatte, niin väkeä on tullut vähän enemmän kuin tuossa päiväpelissä Ense Academy vastaa Havu. Ja huomasin tässä, niin herrasmiehellä tässä vieressä, niin on oikein komea lippis. Sulla on hieno lippis. Eikö? Mistä on ostanut? Higipanta.fi kautta Excel. Higipanta.fi kautta Excel. Se oli eka mappi Fnaticille ja Metsithän on Fnaticille 2-0, niin hyvältä näyttää. Mähän on yksi Suomen johtavimpia CS-asiantuntijoita, mutta mun kommentit tästä pelistä, niin tää on ihan tällaista isät vastaan pojat läpsyttelyä. Fnatic voittaa tän 2-0 ja Metsit kiinni. Ei oo Bigis mitään vastusta. Vähän kuin make it back in the days. Tää on muuten makee, kun pommi pläntätään, niin tää rupee tää punainen valo tässä. Ja kohta näette, kun räjähtää ja tuolla näkyy, tossa näkyy pommi pläntti aika. Ja kattokaa, kun se räjähtää, se tulee niinku naam. Se on vähän kuin lersiä haukkaa, että jättekö se tulee naamalla. Kohta räjähtää. Come on! Ja sitten joka tapahtumassa kuuluu huutaa, otetaan hiljainen hetki. Peliä! Näin. Nyt on ihana hiljasta. Peliä! Se oli siinä. Fnatic on voittaja ja lähtee Katowice ESL. Roy, a little birdie tells me that it's a certain special someone's birthday today. Who would that be? That's me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jonas. Happy birthday to you. Vittu, mulla on synttäri. Yeah. Ai! Let's go, Fnatic! Hei, suomalaiset osaa kannustaa. Eihän missään sunnuntai lätkäpeleissäkaan tämmönen meininki Suomessa. Ei oo vielä sen tasosta niinku NR-pelaajille, että joku huoltaja käy laittaa hiiret ja näppikset tonne. Ja näin tapahtuma purkaantuu, Fnatic voitti ja 100 tonnia rikkaampana lähti täältä Espoosta. Tässä on huikee viikonloppu takana, niin ei tää voi loppua. We want more! We want more! Tää rupee riittämään ihan loppu. Sellaiset oli Elisa Masters Espoos 2022. Kiitos kun katsoitte video ja kuulemma ensi vuonna uusiksi. Toivotaan. Tää oli Espoolle hyvä ja mahtava tapahtuma. Nähdään, moi! Tilatkaa se kanava. Peukuttakaa ja kommentoikaa. Nähdään, moi!